Onko älä 4, minkä mä se loivarikky heittää, kerran sumppu 3, lyhyt oikee eri, jarru 6, oikee 3 tiukka, ahda sumppu, jatkuu oikee nopee tiukka risteys, jatkuu oikee, ja vasen K-yli 3, oikee 3, vasen bus sisältä, heti oikee eri, ja vasen M älä, 2, oikee nopee älä, 3, vasen plus. Puhulamme liukan, oikein M, älä tuppu. 5. Oikein M, takasi tiukka, älä. Heti oikein eri aukee. Ja vasen täys yli 8. Oikein M, 2, vasen nopee. 2. Pitkä oikein plus alus, älä. Ja vasen nopee aukee, pehmee. 3. Oikein nopee tiukka hämää. 6. Yli 7. Oikein täys. 5. Jarru lyhyt oikee eri 2. Oikein plus. Ja pitkä lyppy 3 alas. Pitkä vasen M. 100 alas. 200. Vasen. Jarru lyppy hyppää paljon maali. Watch WRC Plus on all devices. WRC Plus, all live.